Tervehdys. Mulla on viime aikoina ja vähän aiemminkin nenä kuivunut aika paljon tuolta sisäpuolelta. Mä oon miettinyt, että voisiko se johtua tuosta ilmalämpöpumpusta, mutta sitten mä mietin, että ei se varmaan siitä ole kiinni. Voisi tosi vähän ehkä olla, kun se lämmittää tällä sisäilmaa ja sisäilma sitten vähän kuivuu ehkä siitä, mutta todennäköisesti se johtuu siitä, että kun on talvi, on pakkasta, niin ilma on vaan kuivempaa. Kesällä on paljon kosteempi ilma. Talvella on kuivempaa ja sitten mulla nenäkin kuivuu aika herkästi. No, mä ajattelin kokeilla sitä. Hommanpa tällaisen ilman kostuttimen. Tämä on Ströme. Ilman kostutin SPS 913C. Tällaisen hommasin verkkokauppakomista maksoi 45-46 €. Sitä on nyt testannut yhden kokonaisen yön ja vähän seuraavanakin päivänä. Katsotaanpa, miten se toimii. Mä oon tosiaan tätä jo testailu. Jonkin verran niin täällä voi olla vähän kosteutta. Tässä on tällainen kansi, joka lähtee pois. Sitten tässä on tää itse vesisäiliö. 5 litran vesisäiliö. Käännetään se ylös alas, vähän sieltä vettä tippasee. Pitää pyyhkiä myöhemmin pois. Tossa on tommonen kierrekorkki, joka avataan. Siellä sisällä helisee jotain. Tänne laitetaan vettä ja sitten korkki takas. Tuntuu tulevan vähän vettä täältä. No ei se haittaa, pyyhitän pois. Mutta laitanpa nyt vettä tänne. Nyt on säiliössä vettä, korkki on kiinni. Käännetään se takaisin tuohon laitteeseen. Noin ja kansi päälle. Sitten laitetaan virtejohto seinään. Katsotaan, että miten se toimii. Virtejohon kun tökkää töpseliä, niin siihen tulee nuo paneeliin valot. Se ei lähde vielä päälle. Se kertoo, että täällä tämä ilmankosteusprosentti on 33, mikä on ei varmaankaan ihan hirveän alhainen. Älyttömän alhainen, mutta korkeampikin saisi varmasti olla. Ja lämpötila on 20 astetta. Se, että kuinka tarkka tuo on tuo lukema, niin sitä on vaikea sanoa. Sitten se laitetaan tuosta päälle hipasukytkimet. Se menee automaatille ja sieltä alkaa tulla höyryä. Näkyyköhän se siinä videossa? Kyllä se varmaan näkyy. Sitä tulee sitä reippaasti, kun se on automaatilla. Tässä on semmoiset asetukset, tehdasasetukset, tuota voi tuossa pyörittää, niin se voi vähän suunnata tuota höyryä, laitetaan vähän tuonne, että se tuu ihan silmille. Tehdasasetukset on tässä sillä tavalla, että kun se on automaatilla, niin se puhkuu ilmankosteuden tiettyyn pisteeseen asti tietyssä lämpötilassa. Mulla tämä oli yhden yön tuolla makuuhuoneessa. Nämä on tarkoitettu semmoisiin huoneisiin, jotka on 20-34, ja mulla tuo makuuhuone ei ole 15kaan neliötä, niin tämä on sinne vähän turhankin iso, mutta siellä se nyt oli. Ja mulla oli ovi melkein kiinni, pikkasen raollaan. Koko yön se siellä tohisi. Ja se lähti jostain 31-32 tuo ilman kosteus. Ja aamulla 10 aikaan suurin piirtein, niin aamupäivällä, niin se oli noussut 61. Eli paljonhan se oli noussut. Mutta samalla lämpötila oli vähän laskenut, koska täältähän tulee viileitä höyryä. Sen saa kylläkin myös sillä tavalla, että se tulee lämmintä höyryä. Mutta mulla sille, että tulee tätä viileitä. Lämpötila oli laskenut tämän mukaan 19. Ehkä se oli vähän viileempikin. Se tuntuu ainakin aamulla silloin, kun herällä, niin tosi viileiltä. Nämä tehdasasetukset on sillä, että jos lämpötila on 20 astetta, niin se nostaa tämän ilmankosteuden 60%. Mutta kun se oli laskenut 19 asteeseen se lämpötila, niin silloin se nostaa 65. Eli se ei missään vaiheessa ollut pysähtynyt tämä laite, vaikka se oli nostanut 61 jo. Ohjekirjassa sellaista taulukkaa ei ole. Siinä tuli mukana ohjekirja. Eli tässä ei ole sitä taulukkoa muistaakseni, että mihinkä kosteusprosentti se nostaa, ei ole, mutta verkkokauppa
Komista tuli sähköpostiin sitten vähän laajempi käyttöohje, niin siinä oli sitten linkki. Linkki semmoisen käyttöohjeeseen sinne sähköpostissa, että siinä oli sitten taulukot ja kaikki vähän enemmän tietoa. Mukana tuli myös kaukosäädin. Tästä voi säätää suurimman osan, mutta ei kaikkia. Joitakin säätöjä pitää tehdä sillä, että täältä näistä hipaisunäppäimistä niin pidetään vähän pitempään sormea sinne, niin se vaihtaa. No, tämä kun oli mulla yön, niin tässä on myös yötila. Sen saa päälle. Yötilassa se sammuttaa nämä näytön valot ja myös täällä sivussa on sitten tällainen vesisäiliön ledi. Se sammuttaa sen. Ja sitten se kytkee pois päältä äänimerkit. Eli tässä esimerkiksi kun vesi loppuu, se antaa äänimerkin, niin yötilassa ei sitä sitten tule. Mutta muuten se ei tuohon niin kuin tehokkuuteen tai muuten niin vaikuta sillä tavalla se yötila mitenkään. Mutta tokihan tässä voi itse laittaa tehon sitten mille haluaa, ettei jätä tuolle automaatille. Mulla se oli koko yön automaatilla ja siellä se puhku. Tosiaan, kyllähän siellä ilmankosteus sitten nousi. Se oli, laitoin tämän silloin illalla 5 litran säiliö, niin ehkä 4 litraa tai vähän enemmän, niin se oli aamulla sitten, siellä oli vielä ehkä litra jäljellä sitä vettä. Että yön aikana ei ollut mennyt tyhjäksi, vaikka koko yön se siellä puhkui ja puhisi. Tämähän pikkasen tohisee, kun sieltä tulee tuota höyryä ja vähän liplattelee. Minua se ei häirinny, minun yöunta, vaikka mä tykkään kyllä, että on tosi hiljasta, kun yöllä nukutaan. Mutta ei se häirinny sillä tavalla. Mutta ehkä jotain herkkäunista voisi häiritä. Sitten se kyllä välillä teki semmosia ihme pulpahduksia, röyhtäilee, mitä eli, että se pikkasen voimakkaammin kuului semmoinen pulpahdus, niin siihen vähän havahtuu, mutta ei sitten enää kun pääsi unten maille, niin en heräile siihenkään. Tässä voi siis asettaa tehoa ja myöskin tuota ilmankosteuden tavoitetasoa. Mä voisin laittaa vaikka 50%, että sinne asti sitten kosteuttaa ja sitten lopettaa. Tuossa on voimakkuus. 3 eri tasoa ja sitten tuo automaatti ja siinä on muitakin säätöjä, niitä voi lueskella nettisivuilta. Tässä on myöskin tuolla pohjassa jossain sellainen aromilouta, johon voi vähän jotain aromi-nesteitä tipan pari laittaa, niin saa sitten vähän erilaista aromia. Mulla ei sellaisia ole, niin en ole päässyt testaamaan sitä, mutta sellainenkin tässä on. Ajastinkin on, voi ajastaa. Sitten piti vielä luntata täältä, ihan kun tässä oli, muistelin oikein, niin tämmöinen anionisointitoiminto. Se on tuolla tuommoinen. Noin se meni päälle. Luenpa täältä ohjekirjasta. Anionisointitoiminto tuottaa negatiivisesti varautuneita ioneita, eli anioneita, joita esiintyy luonnossa muun muassa sateen ja ukkosen jälkeen, jolloin ilma on raikkaimmillaan. Eli semmosikin tähän saa. Anionisointitoiminto. Annetaanpa nyt olla sen siinä päällä. Tosiaan, miten tämä sitten toimi? Vaikuttiko se mulla? Se on ollut yhden yön ja yhden illan oikeastaan mulla sen yön jälkeen. Se ei ollut päivällä päällä, mutta sitten illalla taas vähän käytin. Se yhden yön on ollut päällä ja kyllä se nyt vaikutti, kun ilmankosteus nousi, niin ehkä sitten vähän helpotti tuolla. Helpompi oli hengitellä, mutta se oli vain yhden yön, että se ei ehkä ihan riitä kertomaan täyttä totuutta. Pitää pitempään testailla. Että kunnolla sitten saa kostutettua no röörit. Mutta kyllä se nyt tuntuu ainakin jonkin verran toimiva. Eli ihan pätevä häkkyrä varmaan. Toimiva häkkyrä. Ilma varmasti kosteutuu tällä. Eikä tämä nyt niin hirveän paha hintainenkaan ollut. 45€. Halvempiakin on, kalliimpiakin on. Tämä oli 45€ ja minä tätä täällä testailen jatkossa lisää. Tällaista tällä kertaa. Jos sulla on limakalvot, röörit kuivana, niin kokeilepa ilman kostutinta vaikka. Tai sitten toinen vaihtoehtohan on, että apteekista ainakin saa jotakin lääkkeitä tai semmosia jotain tököttiä tuonne nenään. Nenään, niin kostuu sitten nenä.
Mutta tällaista tällä kertaa. Palaillaan. Moro!